No te Jarppi toi tiikeri. No niin, rock'n'roll ei muuta kuin ristuksen hyvää kesää kaikille Staran lukijoille. TPTL:ssä ollaan edelleen Staran kanssa ja Uniklubi ollaan pongattu täältä. Mikä meininki teillä tänä iltana on? Erittäin kova meininki, niin voi. Eilen tosiaan oltiin Kuopion Rockpopissa. Tänään täällä. Hyvä meininki. Jännittävä tunne. Mikä oli muuten kesä teillä ollut? Onko ollut pitkään keikkarundia ja paljon festareita takana? Itse asiassa meillä on ollut yhteensä 11 keikkaa. 4 niistä on sellainen Uniklubi ja Romantiikan Riplet-niminen kokoonpano, missä on sitten 2 sellistöä ja 2 viulistia ja sitten pianisti mukana. Ollut ihan nostoja keikkoja. Kova lenkien puri. Aivan. Uniklubi lähti vuonna 1999 alunperin liikenteeseen ja Mikserin netin kautta aika poikkeuksellinen tapa tulla yleisön tietoisuuteen. Miten on kuviot muuttunut tuosta vuodesta 1999? Niin, onhan siitä aika paljon muuttunut. Keikkaa ollaan tehty niin perkeleesti. Kuitenkin nyt tulos 5. albumikin tässä näin, että paljon on kyllä niin 6 vuodessa kerennyt tapahtua. Aika on mennyt kyllä, tai se mitä on kerennyt tapahtua, niin jotenkin tuntuu, että se on tosi lyhyessä ajassa kaikki. Tuntuu, että siitä on joku 10 vuotta. Aivan. Mutta niin, onhan se niin. Mikseristä. No, tavallaan me lähdettiin kyllä ihan meillä kävi tämmönen perinteinen demo-lähetysprosessi, mitä me saatiin levytyssopimus. Se ei tavallaan mikserin liitoksissa se liiri. Joo. Teillä on romanttissävytteissä tämmöistä rockia, että se on se perusrähinä, niin onko se tietoinen valita, että ei lähdetä sille linjalle, että täällä saadaan niinku ne kissat messiin ja tälleen näin niin. No niin, en mä tiedä, me ollaan niin herkkiä jätkiä, että meitä lähtee vaan tämmösiä rakkauslurituksia ihmissuhdetta. Miten paljon omakohtaista setkiä tuossa mukana? Että... Onhan se vähän riippuu biisistä. Joskus sitä kirjoittaa ja keksii jotain mistä kirjoittaa tai joskus sitten kirjoittaa ihan syyttiä. Joo. Vähän vaihtelee. Onko se joku sellainen bändi, joku sellainen suurempi esiko, mistä otetaan vaikutteita? Onko se ihan oma linja, miten toi homma lähtee liikenteeseen? No meillä kaikki kuunnellaan niin eri bändejä, että meillä on kyllä bändissä 5 niin erilaista tyyppiä, että kaikki kuuntelee ihan eri musiikkia. Jos nyt puhutaan vaikka tästä uusimmasta levystä, niin sanotaan, että kyllä sieltä ehkä muistetaan noin kuuluu. Joo. Se aina sitten huomaa, että mitä on tullut edellisvuonna kuunnella. Aivan. Teillä on aika paljon kilometrejä takana, niin mikä on sen paras keikkamuisto, mikä on jäänyt parhaiten mieleen? Legendaarinen setti, mikä on sellainen kova juttu. Paras keikkamuisto. Varmaan eka Provinssi 2004 on ollut sellainen unelmien täyttymys. Se oli kova keikka siellä jengi kiipeili puihin. Aivan. Mutta tuosta perushöylymöilyä on sitten ollut kyllä. Ei mulla tullut mitään. Niin. Se oli kyllä semmonen ensimmäinen Provinssi. Joo. Paljon puhutaan, että Bäkkärillä tapahtuu kaiken näköistä ja nyt kovat riderit ja bändärit messissä. Kerro vähän mikä on teidän se Bäkkäri-elämä. Onko siellä, minkälaiset riderit teillä on ja onko täällä aina niinku kuumia kissoja perässä ja näin? Meillä on aika peruskorikalia, jeekeriä ja vettä ja tuollaista kahvia. Ääni aukee sillä. Niin, että sitten niin, ne naiset löytyy sitten sieltä jatkopileistä sieltä hotellista. Ei tai sinne Bäkkärille ei pysty keskittymään. Okei. Miten te olette tamperelainen bändi tällä hetkellä, niin minkälainen kynnys on tuolla Turku, koska Tampere-Turku-akseli on vähän semmonen jonkinlainen. On tää hieno festivaali. Hengetellä ja komea venäjä päällä. Turku on kaunis
touhu. Ihmiset on vähän liikkeitä. Ei vaan, en mä tiedä, ei mulla Turussa mitään pahaa. Kyllä mä tykkään. Joo. En mä tiedä mikä se on aina se yleinen turkulainen. Aivan. Teillä on uusi albumi Kultakalat tulossa ja siellä on Apulainen ja Lovin tuottaja myöskin taustalla, niin minkälaista settiä siinä on luvassa? No Jyrki on ollut ihan asiallinen mies, sen kanssa on ollut kiva tehdä. Leppuna näin, että varmaan live-soidon tuntua hänen kanssaan. Joo. Ollaan saatu vähän elävämpi meininki aikaan. Joo. Tai sitä ollaan ainakin haettu. Aivan. Milloin muuten ilmestyy uusi albumi? 22.9. Kultakalat-niminen albumi löytyy. Ei kauppoihin sitten, kyllä. Kerro muuten, miten nuo lyrikat teillä muodostuu, miten se lähtee se prosessi liikkeelle? Yleensä se menee niin, että sulla aika usein se lähtee, että sulla on eka kertosää. Joku teema, mitä sä pyörittelet, tai joku pari lausetta, mitä sä pyörittelet. Sitten siitä se lähtee kasaan. Se vaatii vaan yhden idean ja yhdellä idealla se on niin sen päälle. Joo. Onko se oma biisi, mikä olisi niin ylitse muiden? Rakkautan Pikkulanka oli se, mistä kaikki lähti alun perin, mutta onko se oma suosikki, mikä on kova juttu? Se vaihtelee yleensä aina uusi materiaali, että niin läpi. Tai silleen niin kuin hirveän läheiset. Uusi levy tulee, niin se jotenkin puhuttelee aina sitten enemmän. Tietty biisi, niin tällä hetkellä aikaisin on se uusin single-biisi. Joo. Se vaihtelee, se riippuu päivää, miten sitä on. Joo. Tällainen skitsofreeni. Mikä jenginuppo parhaiten niin yleisön puolella, niin mikä siellä toimii aina? Kyllähän noin Rakkautta ja Pikkulanka ja Huomenna ja nämä tällaiset biisit, niin kyllähän ne tuo parhaiten. Tai jengi osaa laulaa biisit. Joo. Onko tänään minkälainen settiä luvassa? Tänään tulee tiukkaa rock'n'roll keikka, että ei hirveästi slovareita tuu tänään. Rockimeiningeillä kahdaa. Jopa Turku ehkä lämpenee. Niin, toivottavasti. Sillä mennään. Eli tosiaan Romantiikan rippeet oli missä mainitsit. Kerrotko hiukan lisää, se on aika poikkeuksellinen setti, mikä teillä on sen suhteen käynnissä? Niin. Se oli niinku, meillä oli sellainen visio, että pakko päästä näistä taustamuodoista. Joo. Eli se on vittumainen rumpalikin vetää klikkiä koko ajan. Se ei ole silleen elä se keikka niin. Sitten tuli idea, että ihmetti, että hommataan sinne niinku kunnon jousisoittiin. Meillä muutenkin on biiseissä pienoa. Joo. Tälleen näin, niin vedetään sitten huolella homma loppuun. Ja sitten päätettiin, että tehdään kesällä Yliklubia Romantiikan rippeet keikkaa. Siis toi Romantiikan rippeet keksittiin hirveissä kaasuissa, tultiin bussilla jotain keikalta kotiin ja piti äkkiä keksiä niinku seuraavaksi päiväksi tyyliin se nimi. Millä keikkamyyjä alkaa sitten myymään. Aivan. Yliklubi ja Romantiikan rippeet on kyllä puututtu. Aivan. Miten se tulevaisuutta kun mietitään? Hämeenkyrössä itse asiassa Hämeenkyrössä näkee viimeisen kerran. Mitä päivänä se oli tää keikka? No se viikon pari. Netistä löytyy kuitenkin. Kyllä. Miten tulevaisuus? On sellaisia tavoitteita, mitä pitäisi vielä saada? Että paljon saanut ja saanut niitä tavoitteita kanssa, mutta onko jotain vielä pyritään? Ja... No niin, kyllähän noita levyjä olisi kiva tehdä lisää. Niin. Nyt saadaan toi 5. albumi ulos ja toivottavasti saadaan onnistunut runde siihen päälle. Joo. Mahdollisimman pitkään tätä sitten kiva tehdä.